No niin, tervetuloa jälleen Nuttulle. Etteikö nähneet ja kuulleet, mitä mä teen, joten mennään suoraan sitten tohtori Bärrelle. Kiitos, oli hyvä, että sä nopeutit tuota puhetta, koska muutenhan tämä olisi kestänyt tolkuttoman pitkään. Mä oon Perkiuksen Kimmo Bärre ja toimin Microsoftilla tämmöisenä tietoturvan miehenä, niin kuin tuosta videostakin ehkä pystyy päättelemään. Ja Mäkisen Pasi, pidän meillä yhteyksiä kumppaneiden ja asiakkaiden tietotekniikka-arkkitehteihin ja oma tausta siellä myös. Hyvä. Nyt ryhdymme siis myytin murskaukseen. Tässä nähtiin jo video taustalla, eli no ihan näin lennokkaasti se ei tässä live-tilanteessa mene, mutta kuitenkin vanhalla kunnon kysymys-vastauspohjalla. Tänään tulleita myyttejä BSOD, kysymysmerkki, Twitter. Mä tiedän, kuka tän on laittanut. Meillä oli just puhetta siitä, että BSOD on kuuluisa Blue Screen of Death. Ja Janne tuolla ilmeisesti kysyi hieman lisätietoa Twitterin kautta, että mitä tämä nyt itse asiassa oikeastaan tarkoittaa. Mutta mun mielestä tässä olisi semmoinen yhteisöllisyyden lisäpaikka tuossa Windowsissa. Se on hirveän stressaava tilanne siinä vaiheessa, kun toi Blue Screen tulee. Että jos siihen saisi vähän just jotain tällaista laulavia lintuja ja mukavaa musiikkia ja ehkä mahdollisuuden ottaa yhteyttä kaveriin siinä samassa yhteydessä, niin saisi vähän tämmöistä vertaistukea. En tiedä, oliko tämä vastaus siihen kysymykseesi, mutta jos haluat tarkentaa, niin... Toinen vaihtoehto on tietysti vaihtaa sen väri. No, mä vastaisin tuohon, että se alkaa muuttua hiljalleen myytiksi. Ja siihen on myös ihan tekninen perustelukin. Yritän kertoa sen mahdollisimman nopeasti ja lyhyesti. Eli suurin osa niistä, mistä niitä siniruutuja on esimerkiksi XP:ssä tullut, johtuu siitä, että on hirvittävän suuri määrä erilaisia laiteohjaimia. Esimerkiksi kun pannaan koneeseen näyttökortti, ja se pyörii siellä ihan ytimessä XP:ssä. Ja ne on itse asiassa 76% kaikista siniruuduista. Vistan ja uudemmissa ne on siirretty käyttäjätilaan, mikä tarkoittaa sitä, että jos semmoinen sanoo box, eli 75% tapauksista, niin ei tapahdu mitään. Se polkaistaan pois, pannaan uusi tilalle. Esimerkiksi mulla on kotona semmoinen kone, jossa on viallinen driveri. Siinä kun nytkyttää kynällä vähän näyttöä, ruutu välähtää kerran ja alakulmaan tulee, että sun näyttödriveri kaatu. Kaikki jatkuu siitä, mistä ennenkin. Ei tule siniruutua toisin kuin XP:ssä. Joten mä sanoisin, että tästä alkaa tulla myytti. 7 myötä 3/4 niistä on jo hävinnyt tämän arkkitehtuurimuutoksen kautta. Tuohon ehkä pienenä lisäyksenä tämmöinen ihan niin kuin tähän tämän päivän aiheeseen liittyvä asia on se, että yksi osa tätä lainausmerkeissä yhteisöllistä kehittämistähän on nimenomaan tämä tämmöiset erilaiset ongelmatilanteet, koska esimerkiksi tähän Blue Screen of Deathiin liittyy se, että jos käyttäjä antaa luvan siihen, niin siitähän lähetetään tieto Microsoftille. Eli meillä on tämmöinen Online Crash Analysis-palvelu, joka vastaanottaa päivittäin kymmeniä tuhansia tällaisia ilmoituksia eri puolilta maailmaa erilaisista tilanteista, joita me sitten itse hyödynnetään, mutta me myöskin välitetään niitä laitevalmistajille tai laitevalmistajille, joilta nämä ajurit on peräisin, ja sitä kautta he pystyvät sitten parantamaan sitä omaa koodiaan ihan tämmöisten todellisten tilanteiden kautta. Joo, eli vaikka siinä äsken oli puhetta siitä, että tulee nyt lentäviä lintuja ja sitten et kilauta kaverille, niin se kone itse asiassa kilauttaa kaverille automaattisesti, eli lähettää sen crashin tiedot meille, jos se vaan on sallittu. Ja ne menee, niin kuin Bärre sanoi, sitten tuonne kehittäjille. Yhteenvetona niin siniruudut on kuitenkin huomattavasti vähenemään päin. Eli murskaamme nyt tämän myytin tässä. Taas tänään tullut myytti ilmeisesti samalta henkilöltä, jos tämän pseudonyymi nyt voi niin tulkita.